Kantolan arkkitehtibrunssi on rakennettu Alvar ja Aino Aallon tarinan sekä Sunilan kaupunginosan arkkitehtuurin inspiroimana. Brunssin kolmiosainen tarjoilu hyödyntää Kymenlaaksolle tyypillisiä raaka-aineita ja sen maut välittävät tarinan aaltojen rakastamasta Italiasta sekä suomalaisesta luonnosta ja muotoilusta. Makumatka tarjoillaan Sunilan tehtaanjohtaja Lauri Kannon perheelle rakennetussa asunnossa Kantolassa. Tervetuloa arkkitehtoonisesti innostavaan ympäristöön Sunilan Kantolaan.